EKP:n pankkivalvontaviraston johtaja Jukka Vesala kertoi FK:n finanssifoorumissa uuden pankkivalvontaviranomaisen keskittyneen toimintansa aloitukseen. Vesalan mukaan suomalaispankit pärjäävät valvojan silmissä eurooppalaisesta näkökulmasta katsoen hyvin. Suomi pärjää oikein hyvin. Tuossa omassa esityksessä totesin, että ne keskeiset asiat, joita yhteisellä pankkivalvonnalla halutaan parantaa, eli valvonnan laatua ja tasalaatuisuutta ja myöskin valvonnan riippumattomuutta erilaisista kansallisista intresseistä, niin se ei sinällään ole sellainen tavoite, joka Suomen kannalta olisi ollut välttämätön toteuttaa, mutta että suomalaispankit kuitenkin hyötyy siitä, että valvontaa suoritetaan yhteisillä pelisäännöillä ja Suomi saa hyötyä siitä, että euroalueen vakaus paranee, kun pankkivalvontaa parannetaan. Suomalaiset pankithan on hyvässä tilanteessa ja vahvoja eurooppalaisessa vertailussa, eli meidän huomiosta, joka kohdistuu heikompiin pankkeihin, niin se huomio ei osu Suomeen. Eli tällä hetkellä se Euroopassa on jotkut pankit hieman huomion alla, mutta onko semmoista tilannetta näkyvissä, että Suomi joutuisi tuohon kastiin ongelmaluokkaan niin sanotusti? No ei tällä hetkellä, että jos katsotaan Frankfurtista eteläsuuntaan, niin pankeilla on moninkertaisesti enempi järjestämättömiä saamisia esimerkiksi kuin suomalaisilla pankeilla ja kannattavuudessa ja vakavaraisuudessa ongelmia. Eli suomalaiset pankit on hyvinkin vahvassa tilanteessa sekä vakavaraisuuden että jossain määrin myöskin kannattavuuden suhteen, eli mitään isompia ongelmia ei ole näköpiirissä ja järjestämättömät saatavat on hyvinkin pienet. Tämä oli iso hanke käydä näissä tietyissä tutkittavissa pankeissa taseet läpi. Minkälaista palautetta siitä annat pankeille ja valvontaviranomaisille paikallisesti? No erinomaista palautetta, että suomalaiset toimivat siinä harjoituksessa erittäin hyvin. Sehän oli hyvinkin suuri harjoitus. Meillä oli parhaimmillaan yli 6000 valvojaa ja tilintarkastajaa tekemässä sitä arviointia. Siinäkin omasta ajasta huomattavan pieni osa tämän projektin vetäjänä niin kohdistui Suomeen. Suurin osa ajasta kohdistui jonnekin muualle, jossa oli sitten isompia kysymyksiä ja ongelmia.